Tämä tarina sijoittuu Yhdysvaltoihin, Baltimoreen, Mount Vernonin kaupungin osaan. 24. toukokuuta 2006 historiallisesta Belvederen hotellista löydetään miehen ruumis. Ruumis kuuluu 32-vuotiaalle käsikirjoittajalle, puertoriikolaistaustaiselle Ray Omar Riveralle. Kalifornialainen Rivera oli muuttanut Baltimoreen yhdessä vaimonsa Allisonin kanssa työskennelläkseen pitkäaikaiselle ystävälleen Porter Stansperille. Sijoittajana toimineella Stansperillä oli yritys nimeltään Stansperry & Associates, jonka talousasioita käsittelevään uutislehteen Rivera alkoi kirjoittamaan ja videokuvaamaan, vaikkei hänellä ollut aiempaa kokemusta talousmaailmasta. Stansperin yritys oli Agora Publishingin tytäryhtiö. Rivera oli lopettanut työt tässä yrityksessä 6 kuukautta ennen kuolemaansa, mutta Stansperin mukaan Rivera työskenteli freelancerina konsernin toiselle yritykselle, työskennellen kotoa käsin. Rivera katosi asunnoltaan 16. toukokuuta, eli 8 päivää ennen löytymistään. Riveran vaimo oli tuona päivänä työmatkalla, mutta asunnolla majoittunut vieras kertoi Riveran saaneen puhelinsoiton noin kello 18.30, joka myöhemmin todettiin tulleen Agora Publishingin vaihteesta. Rivera lopetti puhelun huuhdatukseen "Aus!" ja juoksi nopeasti ulos talosta, tuli takaisin ja sitten syöksyi ulos ja ajoi pois vaimonsa autolla. Kadonnutta Riveraa alettiin etsimään, ja hänen vaimonsa vanhemmat löysivät Riveran auton St. Paul-kadulta Mount Vernonista läheltä Riveran työpaikkaa. Vapaaehtoiset alkoivat etsinnät, ja jossain vaiheessa Riveran vanhat työkaverit menivät läheisen parkkitalon katolle, ja sieltä havaitsivat reijän Belvedere-hotellin eteläsiiven katossa. Poliisit löysivätkin Riveran osittain mädäntyneen ruumin reijän alapuolella tilasta, joka oli ollut kokoustilana. Poliisi alkoi tutkia tapausta, joka alkoi vaikuttaa oudolta. Ensinnäkin hotellin katolle pääseminen oli vaikeaa. Katolle vievä ovi oli yleensä lukittuna. Hotellin aulassa ei kukaan ollut nähnyt Riveraa tai kukaan huomannut putoamista. Hotellin kameroista ei löydetty merkkejä Riverasta ja katolla ollut kamera oli pois päältä. Hotellissa oli taitekatto, niin sanottu mansardikatto, jonka vuoksi mahdollisen hyppypaikan, eli hotellin tornitalon katon ja alemmalla sijaitsevan laskeutumispaikan, eli eteläsiiven reiällisen katon, välissä oli vaakasuuntaan huomattava matka. Pudotus oli pystysuunnassa noin 54 metriä. Pudotus kestäisi siis 3,3 sekuntia. Katolta löytöpaikkaan joutuakseen hänen täytyisi matkata noin 13 metrin matka vertikaalisesti ennen iskua kattoon. Korkeita paikkoja pelännyt Rivera oli kuitenkin varvassandaaleissa ja juoksumatka oli korkeintaan joitakin metrejä. Reikä katossa oli hyvin pieni, ja Riveralla oli löydettäessä todella pahoja vammoja, joten hän oli oletettavasti tullut katosta läpi vauhdilla. Joidenkin teorioiden mukaan Rivera hyppäsi alempaa katon reunukselta, mutta sille pääseminen olisi ollut hankalaa. Hotelli oli muutettu yksityisasunnoiksi ja toimistoiksi, ja tälle reunalle pääsi vain ahtaiden puoliksi aukeavien ikkunoiden kautta, ja reuna oli todella kapea koristereunus. Riveran silmälasit ja puhelin löytyivät lähes vahingoittumattomina alemmalta tasolta läheltä reikää. Samoin hänen varvassandaalinsa. Tavarat säilyivät siis hämmästyttävästi ehjinä rajusta pudotuksesta huolimatta. Riveran hopeista rahanpidikettä ei koskaan löydetty. Ruumiin avauksessa kuolinsyy kuvailtiin määrittelemättömäksi. Ja poliisi myöhemmin päätti tutkinnan, koska syy oli todennäköisesti itsemurha. Riveran vaimo Allison löysi Riveran tietokoneen takaa paperilappusen, jossa vilahteli Hollywood-julkisten nimet, Rayn suosikkielokuvia, lainauksia vapaamuurarien kirjoituksista ja muita omituisuuksia. Allisonin mukaan lapun täytyi olla kirjoitettu katoamispäivänä.
FBI:n tutkijat eivät kuitenkaan löytäneet näistä mitään viittauksia itsemurhataipumukseen, eikä erilaisten kirjoitelmien laatiminen ollut elokuvakäsikirjoituksia tehneelle Riveralle mitenkään outoa. Riveran työpaikan työntekijät ja hänen paras ystävänsä Porter Stansberry vaikenivat oudosti tapauksesta. Tapaus vaikuttaa siis mysteeriltä. Ja mikäli olet katsonut Netflixin Ratkaisemattomat mysteerit eli Unsolved Mysteries-sarjaa, Ray Riveran erikoinen tapaus on todennäköisesti sinulle tuttu sarjan vuoden 2020 ensimmäisen tuotantokauden avaustarinana. Mutta oliko tapaus siis jotain muuta kuin itsemurha? Murhattiinko Rivera vai oliko tapaus pelkästään onnettomuus? Entä kertovatko Netflix ja useat amatöörietsivät meille koko totuuden tarinassa? Aloitetaan oudosta paperiviestistä Riveran tietokoneen takana. FBI:n tutkimuksessa kirjeestä itse asiassa kerrotaan, että kirjoittaja todennäköisesti on vainoharhainen. Heidän mukaansa siinä on samoja piirteitä kuin ihmisellä, jolla on kaksisuuntainen mielialahäiriö ja mahdollisesti skitsofrenia. Sisällön perusteella kirjoittajalla saattoi olla menossa hoitamaton maaninen vaihe. Useat henkilöt myös kertoivat Riveran käyttäytyneen oudosti ennen tapausta. Rivera oli ollut yhteydessä paikalliseen vapaamuurariloossiin vähän ennen kuolemaansa, ja vapaamuurareiden kirjoituksia oli tuolla lapulla. Väitetään myös, että Belvedere-hotellin katto oli myös Riveralle ennestään tuttu. Kerrotaan, että hän oli käynyt siellä ihailemassa vaimonsa Allisonin kanssa auringonlaskuja muutamia kertoja ennenkin. Ja katoamispäivänä hän oli tietokoneellaan käynyt sivulla etsimässä tietoa, milloin aurinko laskee Baltimoressa. Vuonna 2006 hotellin katolle johtava ovi oli usein lukitsematon ja hissillä pääsi ylös asti. Turvakamerat eivät myöskään usein toimineet. Itse asiassa yläkerroksen ravintolan baarimikot kävivät usein katolla tupakalla. Ja oliko sittenkään mahdotonta, että urheilullinen ja pitkä Ray Rivera ei olisi voinut juosta niin kovaa, että olisi saavuttanut putoamiskohdan? Ainakaan työntämällä se ei olisi onnistunut. Riveran vammat sopivat myös itsemurhaan. Kuolinsyyn tutkijan määrittelemätön oli hyvin yleinen syy ruumiin avausraporteissa, jos kuolinsyy ei ollut aivan 100% selvillä. Ray jätti leskelleen 90 000 dollarin velat ja Allison oli vihainen Porter Stansberrylle, koska tämä ei suostunut maksamaan velkaa. Toisin kuin Netflix kertoi, Stansberry yritti edesauttaa tapauksen selvittämistä jakamalla katoamisilmoitusta ja palkkasi myöhemmin jopa yksityisetsivän tutkimaan kuolemaa. Häntä myös kuulusteltiin ruumiin löytämisen jälkeen ja hän oli poissa kaupungista, kun kuolema tapahtui. Joidenkin lähteiden mukaan viimeinen puhelukaan ei tullut Acheron vaihteesta, vaan tutkijan WJZ-radioasemalle antaman haastattelun mukaan Fells Pointin alueelta. Eli oliko kyseessä itsemurha vai itsemurhaksi lavastettu murha? Ray Riveran kuolema pysyy edelleen mysteerinä. Minä olen herra Besserwisser. Mikäli haluat kuulla lisää tarinoita, tilaa kanavani painamalla punaista tilaa-nappia. Mikäli kanavani nimi ei tahdo pysyä mielessä, tai haluat tietää, koska julkaisen uuden videon, paina vielä muistutuskelloa tilaa-nappia painettuasi. Jos pidit videosta, auta kanavaani menestymään painamalla peukkua ylöspäin. See you later!